Joo. Aamulla jos uskonut, että tulee vielä hieno päivä. Jaha. Tässä on nyt lähiviikkoina on ollut julkisuudessa juttua näistä akkukäyttöisistä, sähkökäyttöisistä kulkuvälineistä. Autoja ei nyt lueta siihen. Mut sitten on näitä skoottereita, potkulautoja, mitkä muistuttaa juurikin potkulautaa ja tämä malli, ja sitten on muitakin tämmöisiä akkukäyttöisiä kulkupelejä. Ja nyt on ollut uutisissa juttua paljon siitä, että mistä tämä oikeastaan on saanut alkusakin, niin noi nimenomaan ne potkulaudat. Että niillähän on aiheutettu paljon kaikennäköistä harmia. Varmaan omistuslaitteillakin, mutta sitten noi, mitkä on niinku vuokra, lyhytaikaiselle vuokralle, niin mennään paikasta toiseen ja jätetään siihen sitten. Ongelmassahan on tullut tuolta sitten, niin kuin sanotaan, että kun tullaan tuolta viihdykepuolelta ja kuvitellaan olevansa ajokuntoisia, eikä sitten kuitenkaan olla. Sitten hölmöillä ja törmäillään ihmisiä, joista kärsii siis muutkin kuin vaan tämä törttöilijä. Ja nyt on tullut sitten, että nyt tulee pakolliseksi se vakuutus niihin. Siellä nimenomaan painotetaan sitä, että vuokralaitteisiin tulee se pakollinen vakuutus. Sehän on ihan ok. Tosin siltikin siellä seijästä niitä törttöilijöitä ajamassa kännissä niille. Sori, mä tästä loikkasen tän. Loikkari. Siinä meni. Ja mä en nyt rupee puhuu enempää niistä muista vaihtoehdoista. Mutta siinähän sanotaan tästä tiedotteessa ja uutisissa, että tämä koskee kaikkia, tämä vakuutus. Tällä hetkellä kaikki, mikä myy näitä. Tämähän on nyt sähköskootteri. Eikä tämä ei ole potkulauta. Kyllähän tällä nyt voi potkulaudanta voinkin mennä, mutta aika nopeasti puhti loppuu, koska on painoa enemmän ja niin edelleen. Eikä tämähän on tarkoitettu ihan pelkästään, että sillä ajetaan sillä aku- ja sähkömoottorin voimalla. No, siinä tiedotteessahan mainittu myös tuo, että koskee maksimissaan 25 kilometriä tunnissa kulkevia tai ylittää sen 25 kilon painon. Jotkut kevyemmät ei tarvitse vakuutusta. No, niillä on sitten kanssa törttöillä ja yhtä lailla. Kuulostaa vähän hölmöltä. Näissähän ei ole mitään tätä, ei ole mitään liikennekasvatustietoa niillä. Ja kyllähän nyt olette nähnyt varmaan kaikki, miten niin mennään näilläkin jopa kolmeen päällä. Ja kaksan tässä saa olla, mutta kolmas on sitten tuolla jalkatilassa. Semmoisia ollaan itse ainakin nähty. No, siinä on jo kolmen henki kyseessä. Plus sitten saattaa olla jopa se neljäs sitten se vastapuoli. Niin, ja sitten jos autoilijan kanssa törtöilee, niin siinä voi autoilijakin olla, tai onkin vaarassa, totta kai. Mutta nämä vakuutukset nyt tähän joka tapauksessa tulee. Mutta sitten siellä on epätietoisuutta.
tiedottamisessa, epätietoisuutta tiedottamisessa, siis tulee vähän semmoista, niin kuin, semmoista tietoa, mistä nyt ei ole ihan varma, että millä tavalla se nyt koskee. Mä selvitin omat vakuutukset nyt ja otin sieltä ihan tulosteet, että muistiviristä omaksi muistin tueksi, kun ei välttämättä muista. Eikä nyt on kyse tästä. Tämä painaa yli sen 25 kiloa, mutta kulkee se maksimissaan 25 kilometriä tunnissa. Niin periaatteessa tämä on niin kuin sitten, että tämä tarvii vakuuttaa. Meidän vakuutuksissa mä en nyt näytä tätä paperia, mutta ehdoissa määritelty euromäärän asti vakuutettuina ovat esimerkiksi seuraeläimet, ansiotyövälineet ja sähköiset liikkumisvälineet. No sehän tartuttaa tätä sitten. Kuuntele nyt. Mä sanoin sulle äsken, että kuuntele. Hätähousu olen. Niin. Sitten on tarkennusta, missä on... Tuo oli niin yleinen niin ohje. Mutta täällä on sitten määritelty tarkemmin näitä muut kevyet sähköajoneuvot. Siis siellähän on myös nämä polkupyörät ja senioriskoottereita ja on sitten kolmipyöräisiä ja kaiken näköisiä löytyy. Ja tässä puhutaan nimenomaan enintään 1 kilowatti tehoisen. Tämä ei ylitä 1 kilowattia. Se on tasan. Ja ei kulje yli 25 kilometriä. Tässä sanotaan, että tässä on niin kuin lueteltu nämä kaikki, mikä on tämän ehdon sisällä, eli 1 kilowatti tai maksimi 25 kilometriä tunnissa. Niin tämä kuuluu ainakin meillä vakuutuksissa kotivakuutukseen kevyet sähköajoneuvot. Ja sitten missä se oli kanssa? Erikseen vielä tuo. Niin täällä on tämmönen vielä sitten, että tähän kuuluu myös sitten tämä vastuuvakuutus. Eli siinä korvataan vahinkoa, jotka aiheuttaa ulkopuolisille sähköisellä liikkumisvälineellä liikkuessasi. Tämä vakuutus korvaa myös vuokratulla sähkölaitteella ajassa. Eli jos me vuokrattaisiin kaupungissa tämmöinen laite, niin se korvaa myös sen. Mutta firmat, jotka vuokraa niitä, ne joutuu nyt ottaa pakollisesti niihin kaikkiin sen. Mutta puhutaan myös liikennevakuutuksesta. Ja vakuutusyhtiön sivulla ei puhuta mitään, että tai mainita, että tähän ei tarvitse liikennevakuutusta ottaa. Ja sitten liikkeet, mitkä myy näitä, mä oon kattellut näitä, niin jokaisen sivulla lukee tää sama. Että ei tarvitse liikennevakuutusta. Ja kuitenkin jossakin tiedonannossa luetaan, on tämä, että tarvitaan liikennevakuutus. Ja jos on liikennevakuutus ja nää ei kuitenkaan vaadi rekisteröintiä, niin millä todistat sen, että meillähän nyt on niin kuin tavallaan tässä vakuutus, ja onkin. Mutta jos kuka valvoo näitä sitten, onko se poliisi, pysäyttää ja kysyy, että onko vakuutettu. Riittääkö vaan se, että sanot, että on tässä. Mutta ettei sä pysty sitä todistamaan millään. Tarvitsisi olla joku tarrasysteemi. No se tarvitsisi olla se niin kuin mopoissakin, että on se kilpi takana, mikä sitten, mistä poliisi näkee ne tiedot. Mutta kun sen en tiedä sitten. Aika näyttää, miten tämä tulee. Kun vakuutusyhtiöiden eikä näitä myyvien liikkeiden sivulla ei mainita yhtään tästä, että siellä pitäisi olla sitten tämä, että 1.6. alkaen pitäisi olla sitten jo vakuutus. Mua niinku mietityttää tässä se, että mikä hätä niillä on nyt yksi, kaksi tämmöinen keksiä? Mikä, no en tiedä. Mitä niinku perustuu? Rahaahan tällä nyt kerätään sitten taas. Mut sitten se seikka, että jos kun ne ihmiset, joilla ei välttämättä ole sitten niitä vakuutuksia, niin kuin meillä nyt on. Aika monella omakotiasujallahan nyt on sitten jo. Mutta saattaa olla, mä en tiedä miten noissa osake- ja vuokra-asunnoissa täytyykö niissä sitten olla
onko ne pakko niissäkin jo olla, että minkälaisia vakuutuksia. Palovakuutus nyt on kai, onko se sitten taloyhtiön kautta, mä en tiedä niistä yhtään. Ei me tiedä. Mutta tota, niin kuitenkin niin, mitä mun pitikäs sanoa, meni taas ohi asia. Ootas nyt. Kun tota, niin, jos ei ole vakuutus. Siis niin, että jos ei ole vakuutus, niin semmoinen sit, kuin meillä taas on. Niin, niin ne joutuu sitten mahdollisesti ottamaan erikseen. Mutta kun mä kattelin, että pankit ei edes tarjoa semmoisia, missä on erikseen mitään näitä. Ei ole. Ei semmoisia ole. Mm. Tämä on nyt tämmöinen ihmeellinen, että lyödään lakia, mikä pitää olla 1.6. toteutettu. Niin. Ja kuitenkaan ei ole, näyttää niin kuin, että ei ole edes mahdollisuuksia siihen. Niin. Kuka tän on niinku keksinyt? Mä ymmärrän kyllä. Onko tää kauhea sähläminen ollut taas päällä? Pistetään. Tää piti olla jo vapusta voimassa, mutta se siirtyi kai vähän se sitten. Tässä olisi nyt kaikkein paras se, että olisi ikärajan näille. No joku rajoitus on, koska eihän se sitä mihinkään poista sieltä, että 3 tai 4 pentua tuommoisen kyydissä ja sitten sattuu ja tapahtuu. Niin tota, tai sitten ne, sanotaan nyt rumasti känniä, eli kun lähtee tuota ravintolasta näillä ajelemaan. Tai näillä vaan niillä sähköpotkulaudoilla. Niin. Niin se sitä mihinkään estä. Ei. Ja tässä niin kuin, nyt rangaistaan sitten niin kuin kaikkia pienen porukan kohelluksesta takia. Miten sitten ruvetaan miettimään esimerkiksi ruohonleikkurit? No siellä luki, että ruohonleikkurikki. Niin. Ei, näillä ei saa ajaa edes pihallakaan. Ei, siinä luki. Joo, niin. Mä luin tämmöisen kohdan, että ei muka piha. Kukas tulee meille nyt katsomaan tänne pihalle, että onko meillä täällä kompostori, nyt sekin olekaan, oli. No siitä ja ei olekaan kyse, vaan siinä nyt vaan kielletään. Niin. Se on sitten eri asia se valvonta. Mutta tota, meillähän on ajoleikkureitakin tuossa 2 kappaletta. Niin. Mä luin niistäkin, tuossa vakuutuksen lukee. Mites poppari? No se ei ole sähkökäyttöinen. Ei kun toi on polttomoottorikäyttöisessä, mutta siinä luki, että koskee myös ajettavia ruohonleikkureita. Ja on olemassa, kato semmosia. En tiedä sitten tuosta Bobcatista, onko se. Niin. Että jos mä hurjastelet. Ajan sillä taloa päin ja ajan sen päästä päähän ja sitten hoksaan pysäyttää, mutta nyt mentiin vähän liiallisuuksiin jo taas. Mut joo. Nyt on kottikärryjäkin, mihin saa niitä akkukäyttöisiä kottikärryjä, tiedätkö sä? Semmosiakin on. Mutta tota no, niin, tämmönen nyt on tää, kun mä tuossa eilen vastasin eräälle, kun kysyin, että niin tää on tämmönen epämääräinen hutiloiden tehty loppuun. Mut sen sanon, että minä ajelen, oli mitkä määräykset hyvänsä, minä ajelen. Niin, yksi asiahan mun piti just se, että tää mikä unohdin, niin tää, että ne, joilla sitten sitä vakuutusta ei ole kotivakuutuksissa tai muissa vakuutussopimuksissa, niin tota, mitä se maksaa sitten? Niin, kuka sen päättää, mitä se maksaa? No vakuutusyhtiö. Ei näillä talvella ajella. Vai mitä se Miiru sanoo nyt? Niin, tähän? Se, että jos, kun olen lukenut foorumeilta, missä jossain oli mainittu, että joku oli kysynyt, niin että 300 euroa vuosi. Se tekisi näistä jo 600 euroa. Mm, eihän siinä ole enää mitään järkeä. Ei. Ensin kannustetaan, että liikkukaa luontoystävällisesti. Ja sitten kun liikkuu luontoystävällisesti, niin sitten se torpataan tällä. Eikö se kuulu? Nyt se on siellä toipua. Miiru siinä pyöriskeli ja näytteli temppuus. Mihin se meni? Tiedä, se haluaa varmaan sisään. Mä menen katsomaan, jos se haluaa. Joo, mutta se siitä. Au. Lähdetään kettä. Tossa se makoilee. Mennäänkö sisälle? Haluatko se sisälle syömään? No, se meni varjoon. Tää on liian kuuma jo. Avataanpa sille kassihuone. Ovi, kun tää on vähän tuu.